Hiljattain päättynyt Yhdysvaltain hallinnon sulku oli historian pisin. 35 päivää kestänyt sulku aiheutti laajamittaista vahinkoa sekä kansallisella että yksilötasolla. Nyt solmittu sopu budjetista on kuitenkin tilapäinen ja sulku saattaa taas 3 viikon päästä jatkua. Sulun aikana 800 000 valtion työntekijää joko lomautettiin tai pakotettiin töihin palkatta. Esimerkiksi monet pelastus- ja vartiostohenkilökuntaan kuuluvat joutuivat turvautumaan ruokapankkeihin tai muuhun hätäapuun. Valtion palkkalistoilla oleville on luvattu palkka takautuvasti, mutta moni sopimustyöntekijä todennäköisesti menettää yli kuukauden elantonsa kokonaan. Lisäksi monet kansalaisten turvallisuudelle ja terveydelle keskeiset prosessit olivat jäädyksissä. Muun muassa rikostutkimuslaitos, elintarvike- ja lääkevirasto ja kansallinen tiedesäätiö kurovat nyt umpeen menetettyä aikaa. Myös alkuperäiskansojen palvelut ovat valtion budjettiin kytköksissä, joten monilla reservaateilla koulut sekä sairaanhuolto- ja ruokapalvelut oli suljettuina. Sulun jatkuminen on siis todellinen riski. Selvää on, että tilanne oli monille täysin sietämätön ja Trumpin oli pakko tällä kertaa joustaa. Arvioiden mukaan ennätyksellisen pitkä sulku rokotti Yhdysvaltain taloutta jo 6 miljardin dollarin edestä, enemmän kuin Trump muurihankkeelleen rahoitusta vaati. Sulku osoitti myös sen, etteivät Trumpin kannattajatkaan muurihanketta jaksa pitkään tukea oman elantonsa uhalla. Nähtäväksi jää, löytyykö pysyvämpää ratkaisua seuraavan 3 viikon aikana. Joka tapauksessa sulusta toipuminen vie vielä viikkoja, ellei kuukausia.